Tervetuloa minunkin puolestani. Ja mä oon tosiaan THL:n tartuntatautilääkäri Mari Kinnunen. Ja mulle annettiin nyt vähän ohjeeksi puhua sitten siitä, että kuinka siellä terveyskeskuksessa tai sairaalassa niin voisi lähteä liikkeelle siinä vaiheessa, kun herää epäily siitä, että joku näistä potilaista on sairastunut tuhkarokkoon. Ja ihan tämän esityksen lopuksi niin sanon vielä muutaman sanan sen sitten tästä rokottamisen tärkeydestä ihan näin kustannus- ja resurssinäkökulmastakin. Ihan aluksi haluaisin muistuttaa siitä, että tämä mun esitys pohjautuu hyvin pitkälle tällaisen THL:n toimenpideohjeeseen, kuin toimenpideohje torjuntatoimissa tuhkarokkotapauksen yhteydessä. Tämä on päivitetty viimeksi helmikuussa 2016. Ja tässä nyt tämän mun esityksen ohessa niitä matkan verralle niin useampaan otteeseen tähän viittailenkin. Ja tämä ensimmäinen slide onkin vähän tämmöinen yhteenveto näistä käytännön toimista, joita voi sitten lähteä käymään läpi näissä seuraavassa kuvissa tarkemmin. No, tässä nyt on jo useampaan otteeseen käynyt ilmi se, että tuhkarokko on erittäin tarttuva tauti. Ja tässä tapauksessa mä oon piirtänyt nyt tämmöisen yhden tuhkarokkoon sairastuneen henkilön, joka on tartuttanut 18 muuta. Tämä tietenkin edellyttää sitä, että kenelläkään näistä henkilöistä ei ole rokotussuojaa, mutta kun näin käy ja jos jokainen taas näistä hajaantuu eteenpäin riittävän tehokkaasti ja tartuttaa 18 muuta, niin meillä on jo ihan kolmen viikon kuluttua ja yli 300 sairastunutta ja kuukauden kuluttua puhutaan jo tuhansista sairastuneista. Ja tämän vuoksi tosiaan niin altis saa tartunnan lähes poikkeuksetta. Ja tuohon kuvaan mä oonkin laittanut pari tämmöistä pientä vauvaa, jotka on vielä rokottamattomia. Ja näistä ressukoista nyt valitettavasti 9/10 on sit sairastunut tuhkarokkoviruksen kohdatessaan. Tuossa aikaisemmissa esityksessä kävikin jo vähän ilmi sitä, että tosiaan, jos oleskelee samassa tilassa, jossa tuhkarokkopotilas on 2 tuntia aikaisemmin ollut, niin on jopa silti mahdollista, että sairastuu tuhkarokkoon, että jos on tälle virukselle altis. Ja tämä on mahdollista sitä varten, että tämä tuhkarokko voi tarttua myös ilmatartuntana, eli tämmöiset hyvin, hyvin pienet virusta sisältävät pisarat niin saattaa leijua ilmassa pitkiäkin aikoja ilmavirtojen mukana ja sitä kautta tosiaan tämä tuhkarokko voi säilyä tartuttavana hyvin pitkän aikaa. No sitten sen lisäksi niin tuhkarokko voi tarttua myös kosketustartuntana joko suorasti tai epäsuorasti tai sitten pisaratartuntana. Tämän vuoksi ei ole nyt mikään ihme, että tämä ensimmäinen asia, jota pitäisi tehdä sitten, jos tuhkarokko tulee edes mieleen näin epäilynä, niin olisi sitten se, että lähdetään eristämään tämä tuhkarokkoepäilypotilas. Ihanteellisessa tilanteessa tietenkin niin potilas on ollut jo yhteydessä terveydenhuoltoon puhelimitse. No milloin tämmöinen nyt käytännössä voisi tapahtua, niin olisi varmaan etenkin, että jos tällä alueella on jo valmiiksi ollut näitä tuhkarokkotapauksia, niin silloin ehkä mahdollisesti on ohjeistettu tai toivottavasti on ohjeistettu näitä altistuneita siihen, että he ottavat yhteyttä ensisijaisesti puhelimitse. Ja tosiaan tämmöisessä tilanteessa niin kannattaa ohjata potilas ihan suoraan tämmöiseen niin sanotusti eristettyyn huoneeseen, mieluiten ulkokautta. No monesti kuitenkin sitten saattaa käydä niin, että tämä tuhkarokko tulee mieleen diagnoosina sitten vasta siinä lääkärin vastaanottotilanteessa. Ja tuolla on toki potilaan on edelleenkin syytä pysyä siellä eristetyssä tilassa, mutta hoitohenkilökunnan on kyllä syytä katsoa sitten tilasta ulos. Ja valitettavasti terveyskeskuksissa, päivystyksissä harvemmin varmaan näyttää tuolta, mitä tuossa yläkulman kuvassa, eli että se on aivan täysin autio ja tyhjä, ketään ei näy missään, vaan monesti siellä saattaa vilistä porukkaa ja nämä kaikki on tietenkin sitten altistuneet tuhkarokolle. Ja viisainta tämmöisessä tilanteessa on, että jos joku tämä henkilökuntaan kuuluva, niin alkaa samoin kartoittaa niitä odotusaulassa vielä olevia ihmisiä, että sitten niitä ei tarvitse myöhemmin yrittää löytää.
No vahingon ei kannata antaa kertaantua, että jos käy sillä tavalla, että tarvitaan sairaalahoitoa, niin ehdottomasti sitä sairaalaa täytyy etukäteen informoida, mutta ensisijaisestihan me toki pyritään hoitamaan näitä tuhkarokkotapauksia kotieristyksessä tartuttavuusajan, että ei tarvitse sinne sairaalaan lähteä ollenkaan. No edelleen, kun jatketaan näillä lisäaltistusten estämisillä, niin selvyyden vuoksi käytännössä yksinkertaisinta on, että kaikki nämä tuhkarokkopotilasta hoitavat ja näytteen ottajat niin käyttää tämmöisiä FFP2 tai FFP3 hengityssuojaimia. Sitten tietenkin meillä on myös se ongelma, että minkälaisella todennäköisyydellä tämmöisiä suojaimia nyt terveysasemilta sitten löytyy. Ja etenkin jos mitään suojaimiakaan ei ole mahdollisuutta käyttää, niin varminta on, että hoitaja, lääkäri, näytteenottaja ja muu henkilökunta on sitten tosiaan ihan kirjaimellisesti sairastanut tuhkarokon. Ja ainakin pitäisi olla se kahden rokotteen suoja, että näistä aikaisemmista epidemian tilanteista meillä on jonkin verran siitä tietoa, että jopa kahden rokotteen saanut henkilö on hyvin tämmöisissä voimakkaissa altistustilanteissa, niin siitä huolimatta tuhkarokon sitten saanut. No tämänkin takia niin missään tapauksessa mitään turhia käyntiä potilashuoneeseen ei ole syytä tehdä, eikä siellä kuulu vierailla, jos tämä ei ole välttämätöntä. Ja jos tiedossa on, että henkilö ei ole sairastanut tuhkarokkoa niin, tai sitten saanut tätä kahden rokotteen suojaa, niin vaikka olisi kuinka monta hengityssuonta ja maskia, niin tänne potilashuoneeseen en kyllä menisi laisinkaan. No seuraavaksi sitten tietenkin, kun me ollaan saatu nämä lisäaltistukset estettyä, niin olisi hyvin olennaista ottaa nämä laboratoriot näytteet, että diagnoosi saataisiin varmennettua niin pian kuin suinkin. Ja tosiaan tässä nämä tärkeimmät on serumin vastainen määritys ja nielun PCR-näyte. Ja missä tämä näytteiden analysointi sitten käytännössä tapahtuu, niin riippuu siitä, että onko päivystysaika vai onko arki ja missä päin Suomea on fyysisesti. Niin tämän vuoksi, kun näitä tilanteita tulee niin harvoin, niin on varmasti yksinkertaisinta, että ihan tuolta THL:n toimenpideohjeista tarkistaa aina sitten sen, että kuinka nyt kuuluu toimia. Siellä on hyvin seikkaperäisesti nämä asiat kyllä selvitetty. Joka tapauksessa ennen kuin lähettää mitään näytettä yhtään minnekään, niin on ehdottomasti syytä olla puhelimitse sinne näytteenottopaikkaan yhteydessä. Että siellä tiedetään sitten tätä näytettä odottaa ja toisaalta se muodostaa myös tämmöisen hyvin luontevan konsultaatioväylän sille, että pystyy kysymään neuvoja näissä tilanteissa, jotka harvemmin sit vastaan tulee. Lisäksi me toivottaisiin tietenkin tällä THL:llä, että mukana olisi tämmöinen näytelomake ja se on netistä tulostettavissa, että linkki tämmöiseen lomakkeeseen löytyy esimerkiksi infektiotaudit-sivuilta sitten. No jos nyt vielä tähän mennessä ei ole kenellekään soittanut, niin nyt viimeistään olisi kyllä sitten hyvä hetki tehdä niin, että on ehdottoman tärkeää, että hyvin nopeassa tahdissa niin tämä tartuntataudista vastaava lääkäri sillä potilaan asuinkunnassa niin saa tiedon tässä tuhkarokkotapauksesta. Samoin niin välittömästi siihen perään on kyllä syytä soittaa sairaanhoitopiirin infektiolääkärille tai sitten esimerkiksi HUS-alueella niin on myös tämmöistä epidemiologista toimintaa, joka toimii vallan mainiosti. Sitten lisäksi me tietenkin täällä THL:llä niin muistutetaan myös siitä, että THL:n tartuntatautilääkäriä on syytä informoida tässä tuhkarokkotapauksesta tai jo epäilystäkin voi soittaa niin arkisin ja tuossa on tuo puhelinnumero esitetty sitten ohessa. Ja THL:n tartuntatautilääkärillä pitäisi olla aina kaikki nämä Suomen tuhkarokkotapaukset tiedossa, että hän voi tarvittaessa toimia tämmöisenä koordinoivana henkilönä sitten näiden mahdollisesti eri puolella Suomea esiintyvien tuhkarokkotapausten välillä.
Seuraavaksi siis jo ennen tämän diagnoosin varmistumista niin lähdetään pohjaamaan näiden altistuneiden jäljittämistä. Ja tätä varten on tietenkin tiedettävä, että minä aikana se tuhkarokkopotilas on sitten ollut tartuttava. Ja valitettavasti tämän tuhkarokon tartuttavuusasia on siinä mielessä lohduton, että tämä tuhkarokko saattaa tarttua jo vuorokausi ennen kuin tällä potilaalla on yhtään mitään oireita. Ja sitten kun me mietitään, että pahimmassa tapauksessa joku on jo altistunut tälle tuhkarokolle jo tässä ihan alkuvaiheessa ja meillä olisi 3 vuorokautta aikaa rokottaa tämä kyseinen henkilö, eikä tällä tuhkarokkopotilalla edes välttämättä ole tätä taudelle tyypillistä ihottumaoiretta, niin kyllähän tämä on monesti aika tämmöinen case impossible, että herkästi jäädään tässä ensimmäisessä tuhkarokkoaallossa niin jälkeen kyllä tästä MPR-rokottamisesta sen suhteen, että me pystyttäisiin suojaamaan näitä lisätuhkarokkotapauksien ilmaantumisia. Tosiaan, kun taas tartuttavuusaika on tiedossa, niin sitten lähdetään jo etukäteen, jo ennen diagnoosin varmistumista, niin kartoittamaan ainakin alustavasti niin näitä mahdollisia tuhkarokolle altistuneita. Ja meillä on tuolla THL:n toimenpideohjeessa tämmöinen liite 3 suositeltava kyselylomake käytettäväksi tuhkarokkoepäilyn yhteydessä. Ja sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Monesti tosiaan niin oikeassa elämässä tämä tuhkarokolle altistuneiden jäljitys on todellista taistelua aikaa vastaan. Eli silloin varsinkin on syytä keskittyä olennaiseen ja siihen, että mitä pitäisi ainakin yrittää ehtiä tehdä. Ja tämä tuhkarokkopotilaan perhepiiri niin kannattaa nyt tietenkin ensimmäisenä kartoittaa ja selvittää, että onko siellä kenties muita rokottamattomia tai riskiryhmässä olevia. Ja sitten kun on tehnyt niitä altistuslistoja itselleen, niin pyrkiä sieltä tavoittamaan puhelimitse ainakin vähän iän perusteella katsoa, että minkä ikäistä siellä on. Että jos siellä on ihan pieniä lapsia, niin niiden pikkulasten vanhemmat. Ja sitten jos suinkin mahdollista ja tämä tuhkarokkoindeksi tietää, niin että jos siellä on raskaana olevia ja immuunipuutteisia, niin heidät pitäisi tavoittaa ihan puhelimitse. Sitten tosiaan kannattaa huomioida tämä 1970-luvun alussa oleva mahdollinen gäppi näissä henkilöissä, jotka ei ole välttämättä sairastaneet tuhkarokkoa tai saaneet riittävän määrän rokotuksia, niin on mahdollista, että tosiaan sieltä löytyy tämmöisiä rokottamattomia. Ja tässä vielä lopuksi tämä alla oleva kuvaa sitten vielä sitä, että kuinka siinä vaiheessa, kun tämä peli voi olla menetetty näiden ensimmäisten linja-altistuneiden suhteen, niin tässä tapauksessa voi vaikka esimerkiksi tämän, jos kuvitetaan tämä toinen tikkuukko, tässä on tuo pikkulapsen äiti, niin kannattaa yrittää katkaista sitä tartuntaketjua sitten tähän vaiheeseen ja tällaisessa merkittävässä altistuksessa, niin rokottaa sitten jo ennalta tämä pieni lapsi ja sillä tavalla katkaista tämä tuhkarokon tie. Varsinkin sitten tämmöisiä suojattomia altistuneita, niin olisi hyvä informoida myös kirjallisesti siitä, että miten sitten he toimivat, että jos ja monesti tosiaan tämän tartuttavuuden ollessa näin korkea, niin kun näitä tuhkarokon oireita sitten tulee. Ja meillä on tuolla toimenpideohjeessa ihan hyvä lomake siihenkin, jossa tosiaan annetaan näitä ohjeita ja just tämä esimerkiksi, että otetaan yhteyttä puhelimitse, että ei lähdetä niin kuin päivystykseen jonottamaan ja odottamaan, vaan että jos vaan suinkin yleistila sallii, niin nämä tuhkarokkoepäilyt niin ottaisivat ensisijaisesti puhelimitse yhteyttä. Altistuneiden suojaamisesta sen verran tosiaan, että toki kaikki altistuneet, rokottamattomat ja varsinkin tietenkin ne, joilla ei ole yhtään MPR-rokotusta takana, niin kannattaa MPR-rokottaa. Ja
Ja jos tämä ehditään antaa nyt sen 3 vuorokauden sisällä siitä altistumisesta, niin hyvä, mutta tosiaan vaikka sen antaisi myöhemminkin, niin koska kaikillahan tässä maassa nyt pitäisi kuitenkin olla kattava rokotussuoja olemassa, niin, ja jos ei mitään vasta-aiheita ole, niin kyllä ehdottomasti kannattaa tilaisuutta hyödyntää ja antaa näitä MPR-rokotuksia, että monesti sitten tämmöisissä epidemiatilanteissa tai jos paikkakunnalla ilmaantuu jo tuhkarokkoa, niin sitten nämä vähän rokotusvastaisemmatkin niin saattaa innostua tästä rokotteiden ottamisesta. Ja näille, joilla sitten on näitä vasta-aiheita tämän MPR-rokotuksen suhteen, niin voidaan antaa immunoglobuliineja ja se antaa pikkasen enemmän peliaikaa, kun se antaa sen 7 vuorokauteen saakka mahdollisuuksia toimia. Ja immunoglobuliineja kannattaa antaa myös niille rokottamattomille pikkulapsille, joita ei ole ehditty tämän 3 vuorokauden kuluessa sitä altistuksista rokottaa, jotka ei ole vielä ehtinyt ehkä saada sitten tämän rokotusohjelman mukaista ainakaan sitä ensimmäistäkään MPR-rokotetta. Lopuksi vielä muistuttaisin, että tietenkin kaikista näistä tuhkarokotapauksista niin täytyisi tehdä lääkärin tartuntatauti-ilmoitus ja semmoinen pieni mainos pala tähän väliin, että vuoden 2017 alusta niin tämän tartuntatauti-ilmoituksenhan on voinut tehdä myös sähköisesti. Nämä mun viimeiset slaidit niin käsittelee vielä lyhyesti sitä tämän slaidin otsikossakin mainittua tämmöistä taloudellista ja ajallista katastrofia siitä, että mitä tämmöinen rokottamatta jättäminen tosiaan sit voi maksaa. Et meillä täällä THL:ssä on laskettu 1 MPR-rokotteen hinnaksi, niin tavallisen neuvolakäynnin yhteydessä niin kokonaista 3 euroa. Ja kaikki varmaan tätä kuvaa katsoessaan ymmärtää, että ei ihan 3 eurolla selvitä, kun käytännössä reilussa kuukaudessa, eli siis tuolla ylhäällä on tuommoinen kaavio, jossa näkyy noita viikkoja, että miten paljon näitä tuhkarokotapauksia tuolla vuonna 2011, niin aina minäkin viikkona ilmaantui ja tosiaan ne konsentroitu tuohon kevääseen tämmöisen reilun kuukauden aikaan, niin miten paljon tämä vie ajallisia ja sit rahallisia resursseja. Ja tosiaan tässä ei nyt ole mitään kustannuslaskelmaa tästä tehty, mutta varmasti tätä työmäärää kyllä hahmottaa tästä kuvasta. Ja sitten tosiaan ei tarvita välttämättä edes tämmöistä 20 tuhkarokkotapausta, että joudutaan tämmöisiin mittaviin torjuntatoimiin tai että epidemia puhkeaa, että monesti asiat voi olla ihan tuuristakin kiinni, että otan tässä esimerkiksi tämän Suomen viimeisimmän tuhkarokkotapauksen Raaseporista joulukuulta 2016, jolloin tämmöinen eräs koulun työntekijöistä koululla X, niin sairastui tuhkarokkoon ja tämän tapauksen jäljellä oli 178 altistunutta ja tietenkin aivan valtava työ lähtee sitten näitä kartoittamaan, mutta onneksi tällä koululla oli vain alle 5 oppilasta, jotka oli täysin ilman rokotussuojaa, mutta toisaalta me tiedämme, että valitettavasti tuolla Raaseporissa on myös sellainen koulu, jossa on yli 50 oppilasta, jotka on täysin ilman rokotussuojaa. Ja tosiaan, niin entäs jos olisikin käynyt näin, että tämän raaseporilaisen koulun työntekijä Y olisi sairastunut tuhkarokkoon, että oltaisiko selvitty sitten tämän 178 henkilön jäljittämisellä. Ja tosiaan nyt oli tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että näitä lisätapauksia ei ole tästä tullut, mutta että tosiaan niin en usko, että näin olisi ollut tilanne, jos koululla olisi ollut yli 50 rokottamatonta oppilasta. Ja siksi vaikka alueet on erilaisia ja työpaikat on erilaisia ja väestö on erilaista rokotushalukkuuden suhteen, niin kannattaa kuitenkin aina parhaansa mukaan yrittää huolehtia sen oman alueensa rokotuskattavuudesta. Että tietenkin joillakin kunnilla on tämän suhteen enemmän, he joutuvat enemmän ponnistelemaan kuin mitä toiset, että varmasti Ulpu kertoo tässä viimeisessä esityksessä tästäkin asiasta, mutta tosiaan niin
tällöin nämä omat kustannuksetkin pysyy siinä kunnan alueella kurissa. Ja tässä nämä minun esityksen lopussa, niin nämä muun kaikki pikkuvauvat, joista aluksi 90 sairastui, niin ovat tällä kertaa nyt onnellisesti näiden rokotettujen henkilöiden ympäröimiä. Ja tosiaan yksittäinen tuhkarokkotapaus täällä joukossa, niin ei näitä vauvoja pysty sairastuttamaan.